Hei, mä oon Heidi Raula ja mä toimin opiskelijan äänellä hankkeessa. Hankkeen tavoitteena on lisätä opiskelijoiden osallisuutta ja arjenhallinnan taitoja. Lisäksi hankkeessa kehitetään toimintaa, jonka tarkoituksena on vahvistaa oppilaitoksen tasa-arvoisuutta ja yhdenvertaisuutta. Hankkeen myötä Luovi Helsingin toimipisteessä on aloittanut yhteisöohjaaja. Hän toimii yhteisöllisen opiskeluhuollon vahvistajana osana opiskeluhyvinvoinnin tiimiä. Kysytään meidän yhteisöohjaaja Leenalta, mitä hänen työhönsä kuuluu. Luovin yhteisöohjaajana tuon nuorisotyön menetelmiä erityisammattioppilaitokseen. Olen vahvistus opiskeluhyvinvoinnin tiimiä. Suunnittelen toimintaa koululla opiskelijoiden kanssa. Olen heille läsnä turvallisena aikuisena. Yhteisöllisen opiskeluhyvinvoinnin ja opiskelijayhteisön vahvistajana. Verkostojen vahvistaminen alueen muihin hyvinvoinnin ja vapaa-ajan toimijoihin kuuluu työtehtäviini. Sekä demokraattisen koulutoiminnan kehittäminen ja opiskelijakuntatoiminta. Tärkeimpiä työtehtäviäni on kohdata opiskelijoita kiireettömästi tauoilla sekä ennen ja jälkeen oppituntien. Käyn opiskelijoiden kanssa usein tutustumassa koulun ulkopuolella oleviin vapaa-ajan viettopaikkoihin. Yhteishengen vahvistaminen sekä luokkien ryhmäytys on myös osa työtäni. Hankkeen aikana kehitetään ja vahvistetaan häirintäyhteyshenkilötoimintaa. Olemme aloittaneet säännölliset tapaamiset, jossa Luovin eri paikkakuntien häirintäyhteyshenkilöt kokoontuvat tietyn teeman äärelle ja joissa on mahdollisuus jakaa kokemuksia sekä hyviä käytänteitä. Tällaisia ovat muun muassa turvallisemman tilan periaatteiden kehittäminen yhteistyössä opiskelijoiden ja henkilöstön kanssa. Tavoitteena on myös tunnistaa, mikä on häirintää ja selkeyttää toimintamallia näissä tilanteissa. Kertokaa Minna ja Marianna hankkeen menetelmäasiantuntijoina, millä muilla tavoilla hankkeessa opiskelijan ääntä ja arjen toimintakykyä pyritään vahvistamaan. Hankkeessa tarjoutuu mahdollisuus kehittää aiemmissa hankkeissamme tuotettuja ja Luovissa käyttöön otettuja menetelmiä. Kehitämme ruorimenetelmän käyttöä HOKS-prosessissa, jotta opiskelijan ääni omien opintojen suunnittelussa vahvistuu. Opiskelijan kiinnittymisen tueksi olemme muun muassa kehittäneet ja pelillistäneet orientaatioviikon materiaaleja, jotta orientaatioviikon asiat tulevat helpommin saavutettaviksi sekä opiskelijoille että myös henkilöstölle. Opiskelijan äänellä hanke on Opetushallituksen rahoittama verkostohanke, johon osallistuu 17 eri oppilaitosta ympäri Suomea.